No niin, tervetuloa mukaan tässä Suskin ja Solen, eli mä oon Suski Fagerström ja ystäväni Sole Molander. Ja meillä on tänään nyt aiheena stressin vaikutus ihmiseen. Katsotaan, saadaanko mä tän nyt näkymään tämän. Joo, hienosti sai. Näkymän. No niin. Tällaisia aiheita tässä, eli fyysiset, mihin tämä stressi oikeasti vaikuttaa ihmiseen, niin se on nämä fyysiset terveysongelmat ja just, eikö siinä ole kaikki nämä autoimmuunitaudit, korkea verenpaine, sydänsairaudet? Stressi tappaa, täytyy sanoa, että stressi tuo ihan minkä tahansa terveysvaikutuksen, siis sairausvaikutuksen esille. Erityisesti jos on altistusta siihen, niin erityisesti stressi on todella hankalaa. Joo, sitten sieltä voi tulla mielenterveysongelmia, että mulla on henkilökohtaisesti taas kokemusta niistä. Sitten tämmöiset kognitiiviset toimintahäiriöt, mitkä sitten pitää sisältää tämän muistin heikentymisen, keskittymiskyvyn heikkenemisen ja sitten aivot käy niin kuin hitaalla ja sumussa ja vaikea muistaa asioita. Kyllä. No sitten meillä on myöskin toi sosiaaliset ihmissuhteet ja ylipäätään ihmissuhteet, niin niissä tulee haasteita, koska sitten kun olemme stressaantuneita, niin me ollaan tosi reaktiivisia, me saatetaan olla hirveän piikikkäitä ja syyllistäviä, syyttäviä, eikö vaan? Mitä muita mieleen sulle tulee tämmöisestä niin kuin sosiaalisissa ja ihmissuhteissa olevista tämmöisissä? No kyllä, siis meihin vaikuttaa hyvin paljon myöskin tämä ympäröivä, mitä ympärillä tapahtuu ja mitä maailmassa tapahtuu. Ja sitten tämmöinen yleinen ilmapiiri on sotia, on ollut tämä COVID ja ihmiset on hurjan huolestuneita. Kun sitä sitten rupeaa miettimään kovasti, niin semmoisia asioita, mihin ei itse asiassa voi vaikuttaa. Niin se on ja kyllä sellainen jakso, joka... Anteeksi, voitteko te laittaa äänettömälle? Ritva, laitat sä mutelle. Monesta eri syistä Laitat tosi mutelle, paljon. se tulee läpi. Ja mä voin... Jos te voitte laittaa noin äänettömälle noin teidän mikit, kiitos. Joo, hyvä. Joo, mä rupesin kuuntelemaan uutisia sieltä toisesta kanavasta. Se, että stressaa tällaisista asioista, mihin itse ei voi vaikuttaa, niin se on oikeastaan vähän niin kuin turhaa stressiä, koska se vahingoittaa sinua. Joo. Miten sä pystyisit siitä antaa meille vinkkejä, kun sulla on elämänkokemusta hyvin paljon ja sä oot elänyt varmaan aika kovassa paineessa niin kuin läpi elämäsi monissa tilanteissa? No täytyy sanoa, että on ollut hyvin vaikeitakin kausia, mutta elämähän on. Se on tämmöistä aaltoliikettä. Ja noin 4 vuotta sitten, runsas 4 vuotta sitten, niin mä otin itseäni niskasta kiinni ja päätin tehdä elämäntaparemonttia. Ja sillä tavalla niin kiinnitin myös huomiota siihen, että miksi mä stressaan. Ja se ei oikeastaan vienyt, esimerkiksi silloin työelämässä, niin se ei vienyt mihinkään positiiviseen tulokseen. Se vaan vahingoitti minua itseä. Ja itse asiassa asiat meni niin kuin huonommin, mitä enemmän mä stressasin. Joo. Niin sillä tavalla niin stressiä voi monella tavalla helpottaa. Joo. Mennäänkö me niihin jo, vai haluatko kertoa vielä stressin vaikutuksia? Tässä on vielä tästähän näkee tämän, mitä kaikki. Ja musta tuntuu, että me kaikki tiedetään, mitkä ne stressin vaikutukset ihmiseen on. Et siinä on myöskin tätä elämänlaadun heikkenemistä. Ja tässä on kirjoittanut tämmöisen kuin riskikäyttäytyminen, niin se tarkoittaa justiinsa, että turrutetaan sitten alkoholilla ja tupakalla, liiallisella kahvinjuomisella ja sitten myöskin, no onneksi mun ystäväpiirissä vähemmän huumeiden käyttöä en kauheasti tunne, mutta sitäkin on paljon ja varmaan niin enemmän. Mutta 60-luvulla taisi olla jonkun verran myöskin. 60-lukua mä olin aika paljon, asuin Amerikassa ja siellä oli kyllä paljon huumeiden käyttöä. Joo, että sitten se ilmeisesti vähän niin kuin kuoli pois välissä ja nyt se on ehkä noussut taas enemmän pintaan. Mutta tavallaan se, että se on myös sellainen stressin ilmiö. Mutta tosiaan niin suurin juttu, minkä mä koen, että mikä on niin kuin tärkeintä meidän tänään, olisi just näitä ajatuksia siitä, että millä me
me vähennetään stressiä. Ja tässä on tällainen, että se mihin keskityt, se kasvaa. Niin miten sä koet itse tämän ajatuksen? Joo, nimenomaan. Siis mitä enemmän sä stressaat, niin sekin kasvaa. Eli tavallaan tämä, kun tässä on nyt ensimmäisenä mainittu tämä syvähengitys, se on mun ihan tämmöinen, täytyy sanoa niin kuin jokapäiväinen pikahelpotus. Se, että hengitän 3 kertaa niin kuin sisään ja ulos hyvin niin kuin syvästi molempiin suuntiin. Mä en nyt ruveta antamaan mitään hengitysharjoituksia tässä. Mutta siis se rauhoittaa vagushermon. Ja se on kerta kaikkiaan niin, että tämmöiset, koska stressiä voi tuoda niin kuin pienetkin asiat, mutta se jää semmoiseksi hetkelliseksi stressiksi. Ja sehän ei ole, mehän tarvitaan myös stressiä, mutta siis se, mitä me halutaan välttää, on, että se stressi jää päälle, että se jää semmoiseksi, ja silloin se alkaa nimenomaan vahingoittaa meitä. Joo. Miten mä tunnistan tuonne, että stressiä jää päälle, että tietyllä lailla niin tuntuu, että se keho jotenkin kuhisee kuin semmoinen murhaispesä, ja sulla on niin semmoinen jatkuva kuhina. Mulla se stressi vaikutti jopa vatsaan, että niin tuntuu, että se vatsa käy koko ajan niin kierroksilla, ja tämä varmaan liittyy sitten taas tosi paljon noihin ruokavalio- ja ravitsemukseen, kuinka paljon siihen pystyy vaikuttaa. Niin, ja se on se, että meidän mieli ja keho on yhtä. Joo. Että ei me voida erotella niitä toisistaan. Että silloin kyllä se stressi tuntuu meillä kehossa, ja sehän niin vahingoittaa meidän kehoa silloin, kun se stressi on pysyvää. Että se on, tämä syvähengitys on hirveän hyvä. Mä oon ottanut semmoisia pieniä rutiineja omassa elämässäni, ja mä rakastan rutiineja, koska ne antaa mulle hyvää oloa. Ja yksi on se, että mä lähden joka aamu ulos. Okei, sä lähdet heti aamusta. Mä lähden heti aamusta ulos. Ja mulle yksi suuri stressin poisto on se, että mä menen tallille ja rupean jeesaa tallilla, kantaa vesiä tai laittaa hevosia ulos ihan pro bono. Ja se on musta hauskaa, se ei vie paljon aikaa, ja se on mulle semmoinen, se on treeni samalla. No just, mutta sehän on ihan mahtavaa. Mulla on onneksi mun koira tällä hetkellä, mutta siihen aikaan, kun eli oikeasti sitä hevoselämää ihan 100%, niin se oli se aamutalli, mikä oli. Meni hevosia ruokkimaan ja karsinoita siivoamaan, niin se oli se ensimmäinen toimi, minkä aamusta teki. No niin, se ei varmaan ole ihan stressin poisto kaikille tallinpitäjille, mutta nyt mä puhun tämmöisestä tätiratsastajan näkökulmasta, jolle taas hevoset on se rentoutumiskeino. Kyllä. Niina, laittaisitko äänettömälle? Kiitos. Tämä on ihan totta, että mullakin kävi sitten jossain vaiheessa elämää niin, että ne hevoset oikeasti oli niin kuin jo rasite ja tosi niin kuin tuntui, että on niin kuin oman elämänsä vanki, kun on ne hevoset siellä kotona ja sitten on se hevosmaailma työnä ja kaikki tällainen, niin siinäkin on riskinsä, että sitten liikaa on liikaa. Niin, se on se työelämä, joka tuo stressiä, ja mä koen itseni ainakin semmoiseksi melkein erityisherkäksi, niin minuun vaikuttaa, jos on joku ikävä ihminen, joka sanoo sellaistakin asiaa, mitä mä en ollenkaan, niin kuin mä tiedän, että se ei ole totta, mutta se jotenkin loukkaa. Ja se tuo semmoisen hetkellisen stressin. Ja jos siihen taas jää kiinni ja antaa sen kasvaa, koska meidän mielihän on sellainen, että jos me ruvetaan keskittymään johonkin, niin se homma kasvaa. Jep. Ja silloin mieluummin sitten keskitytään johonkin myönteiseen ja nähdään asioiden myönteiset puolet. Ja sitten tehdään joku tämmöinen hengitysjuttu, että saadaan se asia pois kehostamme, ja silloin se menee ohi. Aivan. Siis toi oli hirmu hieno asia, että otit esille tämän, miten ne ihmiset ympärillä vaikuttaa stressiin ja siihen, miten me voidaan. Niin onko sinulla siihen jotain semmoisia kivoja vinkkejä? Mä voisin kuvitella, että sun elämässä sulla on ollut haastavia ihmisiä ympärillä varmasti ja semmoisia niin kuin painetilanteita. Niin mitä sä tämän lisäksi, että me hyödynnetään sitä syvähengittelyä ja se, mihin me keskitytään, niin se kasvaa, mutta onko sulla jotain konkreettista, mitä sä oot vaikka tehnyt silloin, kun sä oot huomannut, että tämän henkilön kanssa kemiat ei vaan kerta kaikkiaan kohtaa ja ei niin kuin
pääse yli siitä tai eikö niin, että eikö tämmöisiä varmaan ollut vuosien varrella? Mä oon oppinut kiitollisuuden ja mä oon oppinut sen, että ja sitä on pitänyt koko ajan harjoitella, että mä löydän sen, sen hetkisen kiitollisuuden aiheet ja keskityn niihin, mistä mä oon kiitollinen. Ja silloin se stressin aiheuttaja, siis sehän on mun mielessäni se stressi. Ei se aina ole sen henkilön vika. Se henkilö on se henkilö ja tilanteet on sellaisia, mitä on. Mutta mä etsin sellaisia kiitollisuuden aiheita siinä hetkessä ja keskityn niihin. Ja itse asiassa se on sillä tavalla ottaa vähän rennommin sen elämän, että okei, nyt toi tilanne on toi, mitä opin tästä? Se on hyvin tärkeää ja sillä tavalla saa sen oman mielen käännettyä sellaiseen, mikä on positiivista, kivaa. Se elämästä nauttiminen on ihan hirveän tärkeää tästä mielen tasolla, että on mukava olla. Ja ei ole mukava olla, jos vaan jää pyörittämään niitä stressin aiheita mielessään. Joo. Tietysti joillekin asioille voi tehdäkin jotain, mutta useimmat asiat on meidän omassa mielessä ja me ei kerta kaikkiaan voida tehdä mitään muuta. Meidän täytyy muuttaa itseämme. Joo, ja ajattelutapaa. Ajattelutapaa, kyllä. Et voi sanoa, että muuta ajattelutapaasi ja muutat elämääsi. Näinhän se on. Joo. Et voi muuttaa muita ihmisiä, voit vain muuttaa itsesi. Joo. Ja sitten kun huomaa myöskin sen, että kun muuttaa itseään, niin hetkinen. Ihmiset ympärilläkin muuttuu. Siis se on ihan niin totta. Joo. Kyllä. Eikö se ole kiva? Se on jännä, ja tämä peili-efekti, mikä meillä on oikeasti, niin se on tosi voimakas. Ja tämä on mielenkiintoinen nähdä myös hevosissa, että miten hevoset myös reagoi siihen, että jos me tullaan niin kuin huonolla tuulella ja stressaantuneena lähestytään hevosta, niin siis ihan tulee samalla mitalla takaisin, kun sinne annat. Sitten toisaalta, jos sulla on se vihainen hevonen, joka vähän kiukuttelee, niin sitten kun sä meet hyvällä positiivisella energialla ja rauhallisella mielellä ja semmoisella hyväksyvällä rakkauden mielellä ja kiitollisuudella kohtaat, niin se hevonenhan muuttuu ihan niin kuin todella paljon esimerkiksi. Niin tavallaan se, että osaisi myöskin samalla tavalla, samanlaisena pysyä silloin, kun joku ihminen on hankala ja tuntuu, että apua, mä en tule tämän henkilön kanssa toimeen. Niin. Mutta se vaatii kyllä harjoittelua ja semmoista toistamista itselleen, että oppii sen toimintamallin. Kyllä hevonen opettaa paljon. Joo. Ja hevonen on vähän samanlainen. Sehän on laumaeläin kuin ihminenkin. Ja hevonen pitää rutiineista. Rutiinitkin on aika hyviä ihmisille. Ei mitenkään hampaat irvessä rutiinit, mutta kuitenkin sellainen, että on semmoista tiettyä järjestystä. Sitten se tuo niinku turvallisuutta. Ja sitten hevosen kanssa ei voi olla, ellei sä todella keskity siihen hevoseen. Toivot välillä, että ihmisetkin keskittyisi toisiinsa. Että todella niin kuin jäädään kuuntelemaan toista ja huomioidaan se toinen. Sehän ei tapahdu, jos kaikki on stressissä ja menee niin kuin... Kyllä. Toi liikuntahan on myös tutkitusti yksi stressiä laskeva todella hyvin. Niin miten sä oot itse hyödyntänyt tavallaan, että mitä kaikkea sä teet liikkumisella, millä lailla liikut? No se on se uloslähtö, että me haluamme lähteä aamulla ulos, päästä päivänvaloon. Päivänvaloa on vaikka sataisi kaatamalla. Ja sitten se, että ainakin se kävely tuo liikuntaa, tai sitten mä menen treenisalille, pilatekseen, bodybalanssiin, joogaan. Se liikunta se tuo itse asiassa energiaa. Siis jos aamulla olisi jostain syystä väsynyt, monet on aamulla heti herättyä, että tarvitseeko taas nousta ja näin, niin hei, se liikunta, niin se tuo sen energian. Joo. Se on jännä juttu, mutta se todella helpottaa. Just. Kiva. Miten sulla on sitten, kun mä oon huomannut, että tuolla ajan hallinnalla on myös ihan hurja merkitys siihen, että miten me selvitään stressistä. Ja silloin
kun elin edellistä elämää, mä koen sen niin kuin edelliseksi elämäksi, kun elin sitä Meillä on monta edellistä. yrittäjäelämää hevosmaailmassa ja sitten oli sitä perhe-elämää siinä samassa ja kaikkea, niin se oli niin kuin yhtä listojen sellaista, että sulla oli hirveä määrä listoja tai tämmöisiä niin kuin tehtäviä, mitä piti saada suoritettua. Esma, laitat sä sun mikin kiinni? Oi, sori. Ei haittaa. Niin, niin mä niin kuin huomasin, että sekin lisäsi tavallaan stressiä. Toisaalta se poisti sitä stressiä, koska mulla oli se lista ja mä katsoin aina, että nämä asiat on tänään saatava hoidettua. Ja sitten sai aina yliviivattua, niin se toi semmoista hyvää mieltä. Ja sitten toisaalta se myöskin niin kuin piti sen elämän kasassa, että sai ne tärkeimmät asiat koko ajan hoidettua. Ja itse asiassa mä sitten teen tosi paljon töitä sen eteen, että mä pääsen irti näistä listoista, että mulla ei ole niitä enää. Ja hyvin, hyvin harvoin on silleen, että mulla on semmoisia niin kiireellinen päivä, että mä joudun todella keskittyä, että mä selviän siitä aamusta iltaan niin, että saa kaikki asiat hoidettua niin kuin kuuluu. Mutta se listahomma oli silloin pelastus. Mutta että mä itse koen, että se ajanhallinta, kun lakkasin ajattelemasta, että mulla on koko ajan kiire, niin siis se muuttui ihan hurjasti. Ja mä aloitin autossa ajaessa, kun mä olin usein niin kuin tiukalla aikataululla ja ihan sille just niin kuin sekunnilleen, että kerkeenkö ajoissa, vaikka tunteja pitää ynnä muuta, niin sitten oli aina autoajaessa se kiire ajattelu. Ja kun mä rauhoitin sen, että hei, mä tuun perille kun tuun, mulla ei ole mikään kiire, niin mun elämä muuttui ihan totaalisesti ja mä aloin viemään sitäkin käytäntöön. Ja nyt on niin kuin todella harvoin sellainen tunne, että se kiireen ajattelu saa ikään kuin vietyä stressitilaan. Niin. Mutta miten sä koet, niin jos mietit silloin sun ruuhkavuosina, niin millä lailla sä pystyit sun aikaa ikään kuin hallitsemaan? No ruuhkavuosina en, mutta nyt pystyn. Ja itse asiassa mä teen aika paljon juttuja nytkin, vaikka mä olen eläkeikäinen, mähän on jo 79-vuotias, niin se eletty elämä olisi ollut paljon helpompaa ehkä. Mä olen oppinut siitä paljon, mutta olisi ollut paljon helpompaa, jos olisi tajunnut näitä stressinhallintajuttuja. Koska mulle, kun puhutaan nyt ajanhallinnasta ja listoista, niin mulle auttaa se, että mä teen listan, mutta se on semmoinen, että se on niin kuin muistilista. Joo. Eli tavallaan, että mun ei tarvitse stressata niitä päässäni, että mitä kaikkea on vielä tekemättä tai pitäisi tehdä. Ja joskus on tietysti, että täytyy tehdä just silloin ja tällöin ja viimeistään tollon ja näin. Niin mua auttaa ne listat siinä. Mä edelleen teen listoja, että mun ei tarvitse miettiä niitä, vaan mä voin olla siinä hetkessä. Sen mä oon oppinut tässä elämässä, että mä yritän elää just siinä hetkessä. Nyt me ollaan tässä webinaarissa, mä elän tätä hetkeä. No, totta kai mun täytyy miettiä, mitä tulevalta, niin. Mutta hevoset opettaa sen. Hevosten kanssa ei voi olla muuta kuin siinä hetkessä. Ne ei mieti taustoja, että miten se olikaan eilen tai mitähän huomenna tapahtuu, vaan sä oot siinä, sä huomioit sen hetken ja keskityt juuri siihen. Mä en usko tämmöiseen multitaskingiin, niin kuin monen asian tekemiseen yhtä aikaa. Ja mulle se ainakin tuo stressiä. En tiedä miten muille, mutta kyllä se vie semmoista keskittymistä jostakin tärkeästä. Keskittyy vaikka vähän aikaa johonkin tiettyyn asiaan. Mä oon vähän huomannut samaa, että nuorempana niin oli niinku yhtä aikaa päällä telkkari ja niinku asioita oli siinä ympärillä ja sit sä teit monta asiaa tavallaan yhtä aikaa, niin kyllä niin paljon tuottavampi ja aikaansaavampi on, kun keskittyy tekemään sen yhden asian kerralla ja vie sen loppuun ja sitten siirtyy seuraavaan. Joo. Ja varsinkin stressi muuten aiheuttaa myös multitaskaamista, eikö niin? Että on vaikea viedä asioita loppuun ja niinku keskittyy yhteen asiaan, sitten tehdään koko ajan kaikkea samalla. Monta asiaa päässä, ja sitten siitä ei tule aina viisaita päätöksiä eikä semmoista loogista ajattelua, että mieluummin sitten tekee ne hetken vaan yhtä asiaa. Kyllä, meillä tulee unesta ja nukkumisestakin yksi jakso, mutta tässä vielä niin haluaisin kuulla, että onko sinulla koskaan ollut uniongelmia elämässäsi? Joo, tai siis se ongelma on ollut, että mä oon nukkunut liian vähän. Ja nyt silloin taas, kun mä tein elämäntapamuutosta, niin päätin, että mä menen, jos mahdollista, niin joka ilta samaan aikaan nukkumaan.
ja herään suurin piirtein samaan aikaan. Mulle riittää 7 tunnin uni, 8 tunnin uni korkeintaan, ei tarvitse olla enempää. Mutta sitten se, että se on tiettyyn aikaan, niin sehän auttaa siihen nukahtamiseen. Kyllä. Ja sitten ei tule tehtyä silloin yli puolen yön kaikki juttuja ja näin, teenpä vielä tämän, Mulla on ihan tämmöinen uniajastin. Se sanoo ping pong. Ja sitten mä sanon, okei, tämän jälkeen en vastaa yhteenkään mailiin, en vastaa yhteenkään WhatsApp-viestiin. Ja sitten mä katson ne vasta aamulla. Mitkä sulla on muuten sun nukkumaanmenoaika ja heräämisaika yleensä? Oletko sä ilta- vai aamuihminen? Mä oon ollut iltaihminen, mutta mä oon opettanut itseni. Siis yksinkertaisesti menemällä, yrittämällä rauhoittaa kello 10. Kato, kun hienoa. Ja sitten 11 aikaa laittaa silmät kiinni. Joo. Mutta siis ei taaskaan mitenkään kulmat kurtussa, vaan kyllä mä käyn bileissä kavereiden kanssa. Aivan, että aina ja voi mennä myöhään ja näin. Mutta sitten mä katson kyllä sen, että mulla on vähintään se 7 tuntia unta. No niin, se on kyllä hienoa. Mäkin olen huomannut, että se 7-8 tuntia on semmoinen ideaaliaika. Ja sitten tosiaan 2 tuntia, kun siitä saa semmoista syvää unta, niin sit voi oikeasti todella hyvin. Mulla on ollut nyt se 11:30 sellainen, että silloin on oltu niin kuin sängyssä ja peiton alla ja kaikki rauhoitettuna. Niin... Mutta sehän riippuu siitä, että milloin sä sitten heräät. 8 aikaa, ettei tarvitse herätä aikaisin. Ja mullakin käy usein silleen, että jos on tunteja 9 asti illalla ja sitten tuut kotiin 10 aikaa, niin mä en niin kerta kaikkiaan ole vielä rauhoittunut niin, että sen saisi. Hevospuolella ei kyllä se nukkumaan meno, ja siinä on se ongelma kyllä, että ei pääse nukkumaan tarpeeksi aikaisin illalla. Ja sitten pitää kuitenkin, hevostahan vaatii sen aamuheinän, jollei se ole automatisoitu, niin kyllä siinä helposti jää. Kyllä. Mutta se on paha juttu, jos jää liian lyhyeksi. Jatkuva, niin sehän tuo tämän stressin. Niin, kyllä. Sitten tämä ruokavalio ja ravitsemus, musta on ihanaa, meillä on yksi kokonainen jakso tästä aiheesta, mutta haluaisin kuitenkin kuulla jotain pientä, että miten sulla niin tavallaan tämmöinen niin ravitsemus on vaikuttanut stressin laskemiseen? Se on vaikuttanut ihan hurjasti. Siis ravinto voi aiheuttaa stressiä, väärä ravitsemus aiheuttaa stressiä. Ja se pahin juttu on juuri se, että syödään hirveän hiilaripitoista. Siis no, sokeria. Jotkut väsynyt, eikö niin? Joo, niin sitten otetaan sokeria ja sitten tulee helposti niitä huonoja rasvoja. Nämä aiheuttaa stressiä. Siis se on ihan tutkimusten valossa, niin sokeri aiheuttaa stressiä. Joo. Ja se on nimenomaan se lisätty sokeri, ne kaikki. Ja sitten mulle sanoo usein kaverit, että hei, mut täytyy nauttia elämästä. Mä nautin kyllä siitä, että mulla on hyvä olo, koska mä tiedän, että se ruokavalion muutos mulle ja se ravitsemuksen muutos on vähentänyt mun kehon stressiä ihan valtavasti. Aivan. Ja mä nautin siitä hyvästä olosta. Joo. Niin silloin mulle ei olekaan enää se karkki, se stressin poistaja. Niin. Eikä viinilasi illalla ole mulle stressin poistaja. Mä oon ainakin huomannut, koska se vie mun yöunet. Eli jos ajattelee niin kuin stressinäkökulmasta, niin kaikki tämmöinen on aika rasittavaa keholle. Ja hyvät ravitsemus, se, joka ruokkii meidän soluja, niin se vähentää myöskin meidän stressiä ihan fyysisesti. Joo. Sitten tämä on musta pelottavaa, kun käytetään aika paljon justiin energiajuomia esimerkiksi. Ja sitten itsekin join jossain vaiheessa kahvia enemmän kuin mitä mun keho hyväksyi. Niin se oli onneksi sellainen, jonka mä opin aika nopeasti sit huomaamaan. Tuli semmoista niin kuin vähän vapinoa ja sitten oli sillä, että sekin aiheutti semmoista stressitilaa kehoon ja sitten oli vaikea saada yöllä nukuttua, niin nykyään mulla on taipumus, että mä juon sen 1 kupin aamulla kahvia ja se on siinä. Että sitten jos ollaan jossain lounalla kavereitten kanssa, niin kyllä mä sen lounaskahvin vielä juon, mutta harvoin enää sitten illalla. Ja sitten mullakin oli tapana ottaa, niin kuin, että saattoi just se vaikka lasillinen viiniä tai siideriä, niin ruoan kanssa joskus, kun mentiin ulos, niin jotenkin mä oon niin kuin tullut siihen tulokseen, että mä pärjään yhtä hyvin sillä vesilasillisella, että mä jätän mieluummin sen alkoholin pois, että se yöuni olisi mahdollisimman niin kuin laadukasta. Niin, että se on jännä, kuinka se yksikin lasillinen pystyy siihen yöuneen vaikuttamaan. Kun kuuntelee ja vähän niin kuin havainnoi sitä omaa kehoaan vähän pidemmältä ajalta, niin kyllä, siis ruokavaliolla on ihan valtava merkitys siinä,
että me ei kuormiteta meidän kehoa. Ja kyllähän ne energiajuomatölkit siellä kaupoissa, niin ne on ihan valtavan sokeripitoisia. Ja sitten niissä on nämä keinotekoiset makeutusaineet, niin ne aiheuttaa aivan valtavan stressin meidän kehossa. Siis niillä on ihan vaarallinen vaikutus, että on semmoisia luontaisia makeutusaineita kuin xylitol ja stevia. Ne on ok, koska ne on luontaisia, mutta nämä keinotekoiset kaikki muut, niin, ja joku on sanonut, että aspartaami on yksi pahimmista stressin aiheuttajista. Niin, ja monet käyttää niin kuin aspartaamia sitten kahvin kanssa. Niin, ja sokerin joo, tilalle. Että sokeri ja keinotekoiset makeutusaineet on hirveän pahoja. Ja sitä kyllä tukee kaikki tutkimus, mitä niin, nyt on tullut. Joo. Voi että, mutta hei mahtavaa. Tässä mulla on itse valmistuin mindfulness-ohjaajaksi 2017 vuonna, niin tässäkin on, että mindfulness ja meditaatio, eli tämmöinen hiljentyminen, että miten valtava merkitys sillä on meidän stressin laskemiseen, niin silloin kun mä vuoden opiskelin mindfulness-ohjaajaksi, niin meillä oli tehtävänä joka ikinen päivä hiljentyä 20 minuuttia vähintään. Ja se oli ihan mieletöntä. Siis mun aivot on ollut niin kirkkaat ja selkeät ja muisti on parantunut ja yöunet parantu. Sitten myöskin tuo mielenterveys, että semmoinen niin kuin tasapaino ja se pitkä pinna, voi sanoa melkein lehmän aivot jo, mitä tarvitaan hevosten kanssa ja ratsastuksessa ihan älyttömän paljon, niin puhun ihan ehdottomasti semmoisen rauhoittumisen puolesta. Ja tämä on mielenkiintoista, että jo 3 minuutin hiljentyminen joka päivä vähentää sitä stressiä, laskee, mutta 20 minuutin hiljentyminen tekee ihmeitä. Ja 11 vuotta sitten, kun aloin oikein niin kuin tietoisesti harjoittelemaan tätä hiljentymistä, itse asiassa siitä on enemmänkin jo aikaa, niin kyllä siihen meni aikaa. Siinä meni varmaan 1-2 vuotta ennen kuin oppi niin kuin nauttii siitä ja oikeasti laittaa se töpseli pois seinästä ja ottaa se hiljentymishetki. Ja nykyään mulla on tapana tehdä se semmoinen 12 minuutin hiljentyminen aamuin ja illoin. Ja se on aamullakin todella virkistävää, että siinä jotenkin tulee tosi semmoinen hyvä fiilis päivälle. Se on aivan ihana rutiini. Aivan ihana rutiini. Mä itse, mitä se mun meditaatio on, se on joskus myöskin liikunnan yhteydessä, eli joogassa. Ja mä pystyn harjoittamaan meditaatiota jopa hevosen kanssa, kun siis mä en ole ammattilainen, vaan mä saan olla sen hevosen kanssa, niin kuin keskittyä siihen. Niin se on tavallaan semmoista tietynlaista meditaatiota. Ja tämä on kyllä aivan mahtava tämä. Sitten se on mielenkiintoista, mitä on niin tutkimuksissakin tullut esille, että miten iso vaikutus hevosen käynnillä on meidän aivoille. Se on ihan käsittämätöntä. Ja näistä tulee koko ajan lisää tietoa ja ymmärrystä. Niin ihan vaan se, että mennään käyntiä. Ja itse asiassa on ollut tällaista oppia, on saanut, että kun kävellään ilman satulaa, mutta sitten olisi hyvä olla semmoinen vyö, niin kuin mistä voi pitää kiinni varmuuden vuoksi, että jos tulee joku hevonen, voi kuitenkin tehdä jonkun äkkinäisen liikkeen, niin se, että kävelee ja istuu hevosen selässä ja ilman satulaa. Niin jos me joka päivä käytäisiin semmoinen vartin maastolenkki ilman satulaa, niin silloin olisi varmaan ihan hirveän iso vaikutus siihen niin kuin omaan kehoon ja mieleen. Tässä pitää vaan se turvallisuus olla kuitenkin ennen kaikkea. Mä en uskalla lähteä ilman satulaa, mutta mä käyn paljon kävelylenkkejä. En ainoastaan taluta hevosta, vaan olen selässä ja hevonen kävelee. Se on kyllä aivan ihana. Mutta siinäkin mä keskityn siihen hevoseen, siihen käyntiin, siihen tilanteeseen. Mä en rupea, eikä siinä ei niin kuin saa ruveta miettimään jotain muita asioita, koska ainahan on paljon mietittävää. Mutta ottaa juuri sen hetken. Joo, rentouden. Toi huumorin käyttö on kyllä sellainen kanssa, että sitä saadaan kyllä viljellä paljon ympärille. Että sehän on myös tutkitusti ihan, että miten se huumori rauhoittaa stressitilaa ja tuo sen hyvän fiiliksen sinne kehoon. Ja sitten on tämä 5H, mitkä on se hengitä, hymyile, huomio hyvään, hyväksy ja hiljenny. Et kun muistetaan hyödyntää 5H, hengitä, hymyile, huomio hyvään, hyväksy ja hiljenny, niin nämä keinot, kun otetaan käyttöön, niin olen itse huomannut, että ne auttaa ihan mielettömän paljon niin päivittäin. Eikö me oteta semmoinen rutiini, että aamulla, kun me herätään, oli se sitten fiilis mikä tahansa,
laitetaan hymehuulille. Hymehuule. Joo, ehkä hyvää musiikkia. Jep. Nauretaan, ihan siis keksikää jotain naurun aiheita. Ihan siis semmoinen joku 5 minuuttia tällaista. Voisi tietysti meditoida myös sen hetken, ottaa sitten ihan rauhallisesti, vaikka sen jälkeen tehdä tämmöisen nauruaamun. Niin se on aika jännä. Siis se, mitä me tehdään vaikka väkisin meidän keholla, niin se tulee siihen mieleen. Joo, se on just vaikuttaa näin. Mieleen. Tämäkin on tutkittu, että kun mitä, mä en muista aikaa, mutta kuitenkin kun pidetään tämmöinen kunnon Pepsodent smile naamalla, niin reilun minuutin verran, niin se tuottaa meidän kehoon mielihyvä endorfiineja. Ja tämä on vähän tällä, että fake it till you make it. Eli kun me oikein huijataan itteemme, niin yhtäkkiä huomataan, että nyt onkin oikeasti hyvä mieli ja stressitila on laskenut ja onkin oikein mukava ollut. Niin. Ja se on hirveän tärkeää, että me saadaan nämä pienet stressin aiheet tavallaan napattua pois itsestämme, ettei niistä tule semmoisia, että me ruvetaan niitä sitten jauhamaan päivästä toiseen, viikosta toiseen. Mut kiitos sulle ihan 1000 paljon tästä ja viikon kuluttua keskiviikkona uudestaan. Ja sitten toivotaan, että jokainen saisi jotain vähän pientä inspiraatiota siihen, että saa sitä omaa stressitilaa laskettua ja hyvää mieltä ja iloa elämään. Kiitos Suski, hei ja moikka kaikki. Kiitos oikein paljon. Mä tuosta sammutan tuosta.